Moi kaikki. Ja mä oon kahdestaan. Tässä voi vaihtaa. Tässä voi pelata mestaa Kahdestaan. ja tässä juoksi. Elikkä nyt on tällaista tekemistä, tällaista jääku jostain yli. En ihan tiedä Niin. mikä se on, mutta ainakin noin eli Jees. se aina vaihtantuu. Toi nopeampi tulee. No niin, 11 ja 4. joo. Elikkä sininen voi Niin. Nyt pelata. Nas. Ei kiinnosta mainos. Niin. Nyt me pelataan tässä jalkista. Missä on jalki? Tästä. Sinä mikä olet? Mä opinkin. Miten? Tästä tarvitsee Mä ymmärrän jo. paina oma sininen. Mä melkein tein omari. Ei. Näin. Kyllä. Ei, älä omari tekee. Eka. Mä sain eka maalin. Ei! Sä eikä. Oh my god. Vitsi. Ei kentällä En mä luo. Jes, mä sain maalin. En mä omari ollut tehdä. Jes. 1-1. Vitsi. 2. Eli Me pelataan. Tässä on liian paljon pelejä. koplataan sitä vyöhykkeet. Niin se on kiva tällainen peli. Niitä olla. Mikä on sininen? No, sininen. Onko mä opinkin? Tätä painamaan oma. Muuten sä painat. Minkä sit sä laitat mulle? Ei, minä voitan. Ei, isä. Tasapeli. On tasapeli. Tasumainos. No vitsi, ei kiinnosta todellakaan mainos. Niin väs. Se on vähän tyhmä, että tällaisessa pelissä niinku välin mainoksia. Niin. Tässä on riviä. Paljon peliä. Jaa, tehdään vaikka niin lintuja. Se on vaikeampaa sit. Ai niin, mä tiedän tota. No, Tää on koko ajan painava. eikä. No, vaikeampaa kuin Oota, kilpaa. Niin, kilpa. Minä olen sinne. Ei ihan noin paina, mutta sä rikot mun peli. Itse mene pinki. Mene sinne, mene sinne. Mene sinne. Ei. Ja No, sininen voitti. ja minä olen voittaja. Joo. Nyt vaihdetaan. Minä olen pinkki ja sinä sininen. Okei. Nyt vaikeampaa tulee. Mä en näe mitään. En mä näe muuta, mulla on pisteet. Ei mua kiinnosta. Ei, sinä voittaa. Epäreilu. Mitä sä pääset? Missä painaat? Painaamme. Miksi painaa? Epäreilu. Noi sinne voitte. Poika voitti. Tää on... No te...
jokaisen... Okei, heippo. Bye bye.